Tässä sarjassa on tullut tutustuttua erilaisiin tapoihin tuottaa sähköä, mutta mulle tuli mieleen, että aika iso rooli on myös sillä, että se saadaan siirrettyä ympäri valtakuntaa. Ja täällä sitä ollaan, kantaverkkoyhtiön muuntamoalueella. Täällä on Helsingin keuhkot. Ja se on mielenkiintoista, nimittäin me ollaan Vantaan Tammistossa Fingridin sähköasemalla. Täällä pidetään huoli, että just sinä, Pekka, siellä Kalliossa saat siihen blenderiin sähköt päälle. Voit valmistaa sen smoothien turvallisesti ja varmasti. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulun fysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpylehden. Meillä Taviksillahan on tää semmonen 5 metrin sääntö. Tuolla on niin karsea jännite, että 5 metriä pitää koko ajan pitää etäisyyttä. Muuten voi mennä hiilenharmaaksi. Ei hyvä juttu. Tällaisia asemia on Suomessa muuten 120. Ja koko ajan pidetään huoli, että homma pysyy modernina, nykyaikaisena ja luotettavana. Joku varmaan ihmettelee, että mikä tää paikka siis on. No täällä Suomen kantaverkosta jaetaan sopivampaa jännitettä siirtoverkkoihin. Pidetään siis huoli siitä, että sähköä riittää. Me ollaan siis valtavan muuntajan vieressä. Ja tänne tulee, paljonko tänne nyt tulee sitten? No tänne tulee 400 kilovolttia ja toisesta päästä lähtee 110 kilovolttia. Siinä tapahtuu jännitetaso, muutetaan alemmaksi, jotta voidaan sitten siirtää sitä taas eteenpäin sinne kuluttajille. Just näin. Mitä tapahtuu, jos tästä lähtisi 400 poispäin, ulospäin? Pahimmassa tapauksessa niitä pääkaupunkiseudulle voisi tulla blackoutti, mutta se nyt on hyvin epätodennäköistä, että me siihen tilanteeseen tätä käyttövarmuutta edes päästetään menemään. Mulle annettiin tehtäväksi nyt hoitaa koko tiimille safkat. Ja mä ajattelin, että tässä samalla mä voin aivan mainiosti myöskin demonstroida sähkön siirtoa Suomessa. Okei, joku miettii nyt, mitä nämä jenkkifutajat täällä tekee. No, ne on jännite. Suomessahan kantaverkossa jännite on 400 kilovolttia. Ja se on muuten ihan sikana. Sillä pidetään huoli siitä, että ei tule hävikkiä, ettei laikka hohda punaisena, että homma pelittää. Mä oon nyt tässä yhtälössä kotitalous, jossa sitä sähköä kulutetaan, eli aletaanpa siirtää sitä jännitettä tänne päin. Eli näin käy, jos kotitalouteen pukataan liian suurta jännitettä. Paikat pamahtaa rikki, pelkkää tuhkaa ilmassa. Ei tää näin toimi. Yritetääs nyt vielä uudestaan. Muuntaja siis toimii tässä yhteydessä vähän niin kuin toi tuomari. Jännitettä pienennetään ensin 110 kilovolttiin, sen jälkeen tarvittaessa 20 kilovolttiin ja lopulta lähellä loppukäyttäjää 400 volttiin, jolla sitten saadaankin Pekan blenderiin virtaa siten, ettei talo pala. Eli turvallisesti. Kiitos, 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 kiitos. Kas näin se homma pelittää. Jollain on saattanut juolahtaa mieleen, että miksi tuo jännite sitten on niin iso, ainakin mulla. No, se johtuu siitä, että Suomi on pitkä maa ja sähköä pitää siirtää pitkiä matkoja. Ja jos sitä siirretään korkealla jännitteellä, häviöitä tulee tuntuvasti vähemmän. Perushomma siis, eli sähköteho on jännitteen ja virran tulo. Aika hyvin havainnollistettu, vaikka itse sanonkin. Sitten takaisin Vantaalle. Nyt
Nyt on tutun näköinen vehje tai vehkeitä. Tässä on siis valtava määrä akkuja. Mikäs homma tää on? Miksi nämä on täällä? Kuule Aki, nämä on sitä varten, että me pystytään ohjaamaan sähköaseman laitteita. Ja rivi on pitkä tonne asti. No, niitä pitää olla niin paljon, että kestetään se 24 tuntia, vaikka sähköt katkeasti. Pystytään ohjaamaan silloinkin niitä laitteita tuonne kentälle ja auki kiinni ja nähdään myös niiden tilat. Kuinka usein tällaiseen tilanteeseen tarvii mennä? 74 on viimeksi ollut kantaverkossa suurhäiriö. Koputetaan kypärää vai mihin, ettei se huonoa aikaa, jos akkuu koputtaa? No älä koske. Tervetuloa kaikkein pyhimpään. Tämä on Valvomo, josta ohjataan sähköasemia. Tai siis ei ole, koska se on niin salainen paikka, että edes me ei saada sieltä mitään kuvamateriaalia tietoturvan vuoksi. Ja siksi tässä voi nyt nauttia ainoastaan näistä kaunista luontokuvista. Fingrid siis pitää huolen siitä, että verkossa kulutus ja tuotanto ovat tasapainossa. Ja jos jossain päin Suomea menee orava muuntajaan, Valvomo reagoi asiaan nopeasti. Homma pidetään modernina, totta kai. Tämä on 110 kilovoltin eli 110 000 voltin kytkinkenttä. Sinällään ihan toimiva peli. Täältä lähtee pitkin pääkaupunkiseutua edelleen sähkö liikkeelle. Mutta tää alkaa vääjäämättä tulla vähän elinkaarensa päähän. Tervetuloa nykyaikaan. Tältä tää sama homma näyttää nykyään. Täällä sisällä on kaasua, sen johdosta tuolla menee pääkiskot 20 sentin päässä toisistaan. Eks niin? Homma on nätimmin paketoitu, tää on turvallisempi ja tää on ennen kaikkea myös huoltovarmempi. Tähän pelikentälle on tullut koko ajan enemmän ja enemmän vaihtoehtoja tuottaa sähköä. Tämähän menee vähän niin kuin monimutkaisemmaksi, eikö mene tämä juttu? Joo, kyllä menee ja monimuotoisemmaksi sinänsä, niin. Että ennen oli suuria voimalaitoksia ja sitten siirrettiin ulkomailta sähköä ja nyt sitä tulee sitä uusiutuvaa sähköä myös Suomen näille pienimmille jänniteportaille ja se pitää siirtää jollain tavalla sitten tänne. Me pystytään sitten siirtämään niille kuluttajille ja sitten myös eurooppalaisille sähkömarkkinoille. Jos kuvaisit yhdellä sanalla Fingridia tässä yhtälössä, niin mikä Fingrid on? Onko se hallitsija? Onko se liian dominoiva sana vai mitä te ootte niin kuin tavallaan? Eikä käyttäisi tämmöistä lakitermiä kuin järjestelmän vastaava. Eli me huolehditaan sitä, että oikeasti tuotanto ja kulutus on tasapainossa. Ja sitten jos sattuu joku iso häiriö, isoin tuotantolaitos tai sitten voimajohto tippuu sieltä, niin me pystytään sitten toimimaan heti. Eli 15 minuutissa pitää kestää sitten seuraava häiriö. Tämähän olikin sitten sellainen homma, joka piti vääntää meikäläisille oikein rautalangasta, että meni jakeluun. Eli tässä puhutaan hajautetusta sähköverkosta. Aiemmin homma oli simppeli, kun sähköä tuli isoista voimaloista ja se vaan ohjattiin loppukäyttäjän töpseliin. Nykyään sähköverkko on hajautettu, eli sähköä tuotetaan sekä isoissa että pienissä yksiköissä ja sähköä siirretään enemmän molempiin suuntiin. No kun me suomalaiset rakastetaan aina sitä vertailua kansainvälisesti, varsinkin jos me ollaan hyviä, niin ollaanko me nyt siis tässä niin hyviä, että mä voin kysyä sulta, että miten me pärjätään kansainvälisessä vertailussa? No ehdottomasti tähän pitää tietysti vähän kehastaa. Kantaverkkoyhtiö, niin kantaverkkovertailussa on ollut kärkimaita verrattuna ruotsalaisiinkin. Se on parempia kuin Ruotsi? No huomattavasti parempia ja käyttövarmuus on parempaa ja nämä palvelut meillä on selkeämpiä ja parempia kuin ruotsalaisilla. Ja tänne Suomeen on hyvä investoida, koska meidän käyttövarmuus on todellakin maailmanluokan huippuja, että meillä on 99,99995 on se siirtovarmuus tuolla verkossa. Eli Suomi on semmoinen maa, mihin kannattaa tällä hetkellä sijoittaa. Torille! Sitten missä tarvitsee oikein riuskaa työmiestä, niin tässä on sellainen. Kuulemma tää pitäisi keriä. Tässä on muutama 10 metriä tätä ja tämähän ei voi kauan kestää. Jätkät kusetti. Tää 110 kilovolttinen kaapeli painaa 30 kilometriä. Ei kovin taipuisaa tavaraa. Mut kelaa, että tällä alueella pelkästään niin tätä on useita kilometrejä. Nyt alkaa sähköistyä. Nimittäin tuolta Gissistä tulee kaapelia tänne ulos. Ja sieltä, tossa on yksi lähtö. 3 tollassa, johdot kiinni ja sähkö lähtee kohti Helsinkiä. Pekka saa juoda smoothia. Sieltä siis sitä sähköä Hesoihin siirtyy. Ja sinne muuten siirtyy meikäläinenkin, jos vaikka löytyisi joku, jonka kanssa tätä voisi vähän demoilla. Kuulkaa, niin se vaan välillä on, että setääkin lapsettaa ja silloin pitää kisailla. Onneksi löytyy kavereita, joilla on kilpailuviettiä. Lakko. Kiva, kun pääsit. Totta kai, kiva kun kutsuit. Käpylehdon Janne on virittänyt meille radan valmiiksi. Janne kertoo seuraavaksi, mitä tapahtuu.
Janne, mitä nyt tapahtuu? Tässä on autorata. Siihen tuotetaan sähkö nyt polkemalla. Mä oon rakentanut tämmöset generaattoritelineet. Siinä on Pelagon fillarit. Tämmöisellä pyörillähän tekee semmosen 200-300 wattia riippuen, että paljonko löytyy puhtia. Tommonen auto kuitenkin kuluttaa vaan muutaman watin, niin sen takia ylimääräinen teho hävitetään sitten lämmöksi täällä keskusyksikkölaitteessa, jossa muuten näkee ihan livenä, että paljonko tehoa tulee. Okei. Te olette vähän niinku voimalaitoksia. Tuolla on generaattorit, siinä on kaapelit ja tässä on sähköverkko. Asia kunnossa. Tää autoratahan tässä on vähän niin kuin sähköverkko. Ja ihan samalla tavalla kuin siellä sähköverkossa, sähköä syötetään monesta pisteestä. Ja mehän ollaan Lakon kanssa oikein kunnon voimanpesiä, joten toimitaan tässä yhtälössä ikään kuin voimalaitoksina. Kohta vauhtia kuin Montsassa, nimittäin Aki vastaan Lakko. 5 kierrosta. Lasken 3 alaspäin. 3, 2, 1. Ja ykkösen mä sanon nyt ja sit mennään. Yes. 3, 2, 1. Nyt! Tässä saa oikeasti polkea. Tässä saa polkea. Sieltä mennään suoralla. Mulla on nyt tiedätkö jalat hapoilla. Hyvä. Ja täysiä. Miksi me otettiin 5 kierrosta? Mulle riittäisi tää 2. Sama. Kolme. Ei hemmetti. Mun on pakko ottaa varikkastoppi tonne. Mä annoin kaikkeni. Ja silti niin mä hävisin useita metrejä melkein kierrokseen. Tulkaa mukaan, mä käyn testaamaan pyörää vielä. Onks täällä niinku virit päällä vai mikä me on? Joku parempi wifi-yhteyskin varmaan, en mä tiedä. Miten tää on näin kevyt? Tää on huijari koko ukko. Saattoi hieman paistaa semmonen vilunkipeli tosta sun pyörästä. Ei siinä ollut mitään. Jotain pikku viriä siinä oli. Ei varmasti ollut pyörä. No saatto siinä ehkä jotain ihan pientä olla, mutta ei se mitään. Siis oli mahtava suoritus molemmilta. Molemmille olisi nyt sitten palkinto. Eikä. On. Oleks sä nyt mua varten mennyt törsäämään? Molemmille oma uraani 235. Hei, nähdään. Se on moro. Uraani halkea, tuottaa lamppuun valkea. Onks tää niinku yövalo vai mikä? En mä tajua. Hei, sä teet paljon pelivideoita. Joo. Miten paljon sä teet itse asiassa videoita tänä päivänä? Kyllä mä niin kuin joka päivä teen aina jotain. Joko mä pelaan, mä kuvaan videoita, joko mä editoin. Kaikki tapahtuu totta kai koneella. Lasket sä työajaksi sen, kun sä pelaat? Pelaat sä koskaan silleen just for fun? Pelaan. Ja jos mä jotain niin kuin sisältöä aion kuvata, joka vaatii vähän niin kuin pelaamista, että mä pystyn, niin kyllä mä luettelen se vähän niin kuin työpelaamiseksi. Hei, tunneista puheen ollen muuten. Tiesitkö sellaista faktaa, että kaikki maailman PC-pelaaminen, siis ympäri maailmaa kun pelataan PC:tä, niin se kuluttaa yhteensä vuodessa 100 terawattituntia. Okei, jos- en tiennyt tuota. Eikö kuulosta aika isolta? Mä en ihan hahmota terawattitunnin määrää, mutta jos se niin tavallaan voi laskea silleen, että otetaan kaikki Suomen sähkön tuotanto, niin Suomi tuottaa yhteensä vuodessa 66 terawattituntia. No joo, mä Eli se mietin ei taas riitä sitä, siihen 100 koko Jep. Suomen tuotanto. Koko kokonaisuus vähän liian monimutkaiseksi. Et se on... Vois sulle infoa sähköverkosta. Kun vuonna 1929 valmistui kantaverkon eka 110 kilovoltin rautarouva-johtoyhteys, Suomen sähkönkulutus saavutti miljardin kilowattitunnin, eli 1 terawattitunnin rajapyykin. Sähkölaitteet yleistyy vauhdilla ja esim. Helsingissä oli vuonna 1930 tilastoitu 18 048 silitysrautaa ja 9 958 tomunimia.
Toistaiseksi korkein vuotuinen sähkönkulutus oli ennätys vuonna 2007, jolloin sähköä kului 90,4 terawattituntia. Hiilidioksidipäästöistä pyritään eroon ja yhdeksi keinoksi on nostettu liikenteen sähköistyminen. 250 000 sähköautoa vaatisi vuositasolla energiaa arvioiden mukaan noin 1 terawattin. Sähköä siirrettiin Suomessa 2020 noin 81 terawattituntia, josta Suomessa tuotettiin 66. Kantaverkossa kulkee kaapeleina 14 000 kilsaa ja sitä ohjailee 116 sähköasemaa. Sähköasemilla sähkö siirtyy kantaverkosta keskijänniteverkkoon, joka muunnetaan lähellä käyttäjää 400 volttiin. Keskijännitejohtoja on noin 140 000 kilsaa ja pienjännitejohtoja on noin 220 000 kilsaa. Jakeluverkkoja ylläpitää yhteensä noin 80 sähköverkkoyhtiötä. Mutta pojat, etteköhän te tällä nyt pärjää, mulla olisi tässä vähän parempaakin hommaa. Ja tästä on luvassa pistarit. Jes, nyt vastaillaan kysymyksiin. Homman nimi on se, että jos vastaa väärin, saa tästä laitteesta sähköisku. Ollaan vähän niinku tärskyillä. Tavallaan. Mä voin aloittaa. Ole hyvä. Mä tiedän. 1929. Oikein. 10 terawattituntia. Eikö sä tiedä paljon monta Tomu-nimiä oli? Totta kai mä tiedän. Meillä oli tää Nurmijärvellä 3. luokalla. Joo, no olihan niitä 18 048. On se kyllä. Se on vuodelta 2007 muuten se ennätys. Se ennätys on... Ota se tärsky! Mä otan se tärsky. 18 000 terawattituntia. Miksi se mulle tuli? Tuliko sullekin? Miksi se tuli molemmille? Tää oli huono visa. Mä lähden menee täältä. On se kiva ja katsotaan kenet seuraavalla kerralla saadaan tänne Akin tietovisa penkille vastailemaan näihin visaisiin kysymyksiin.